Oikein hyvää maaliskuun ensimmäistä päivää ja tämä päivä on siitäkin erityinen, että tänään on tullut myyntiin playoffs-kausikortit ja ehdottomasti kannattaa nyt varata se oma paikka tuonne hunajaisiin pudotuspeleihin keväällä. Paras info löytyy meidän kotisivuilta, sinne kannattaa mennä tsekkaamaan, niin aivan varmasti löytyy se vastaus omiin kysymyksiin. TPS:llä on tällä viikolla edessä kaksi ottelua ja vähän tämmöinen Tampere-teemainen viikko, nimittäin huomenna matkustetaan Tampereelle, jossa odottaa Ilves meitä. Ja lauantaina puolestaan Tappara matkustaa tänne Turkuun meidän vieraaksi. Meillä on hyviä uutisia suoraan Erik Torellilta. Tsekataan tähän kohtaan yksi pätkä. Hi everyone, I'm happy to be back playing and hope to see all of you on Saturday against Tappara. Eli hyökkääjä on takaisin Askissa huomenna Tampereella, mikä on aivan ehdottomasti tervetullut uutinen tähän kohtaan. Kysymme myös hyökkääjä Jasper Lindsteniltä vähän fiiliksiä näistä tulevista otteluista. Eli tänään keskiviikkoklubissa meillä on vieraana Jasper Lindsten. Edessä on Tampereen viikko. Ensin Ilves vieraissa, sitten pelataan Tapparaa vastaan kotona. Millä fiiliksellä lähdette kahta tamperelaisjoukkuetta vastaan? Hyvillä fiiliksellä. Viime viikosta selvitty ja ollaan tää viikko vedetty hyvin reenejä. Tulee hemmetin kovat vastustajat sieltä, että Ilves pelaa tällä hetkellä varmaan parasta lätkää koko kauden ja Tappara nyt on ollut koko kauden kovaa joukkoa. Hyvillä fiiliksellä. Teillä on alla nyt kaksi tiukkaa tappiota jatkoajalla. Oletteko te tehneet jotain muutoksia tai suunnan kääntämiseksi voittojen tiellä? No, semmoisia pieniä asioita. No, on ollut semmoisia maalinpelejä. Nyt yritetään kääntää ne toiseen suuntaan. Osaatko sä kertoa vielä tarkemmin, että millainen Ilves teitä odottaa torstaina Tampereella? Niin kuin mä sanoin just, että pelaa parhain lätkä varmaan koko kauden, niin kyllä sieltä varmaan tulee niin paljon erilainen jengi, mitä ennen meitä vastaan tullut. Et saa nähdä sitten, mitä käy. Tuo lauantai-kotipeliin on myyty jo nyt hurjasti ennakkoon lippuja ja kyseessä on runkosarjan huipennusottelu. Niin millaisen esityksen te ajatte järjestää kotiyleisölle sarjakärki Tapparaa vastaan? No, semmoinen, mitä me ollaan nyt ennenkin niitä vastaan pelattu. Et ollut just todella hyvä meininki ja ollaan niinku päästy heti peliin mukaan. Ja se on varmaan just kun noin siellä kärjessä, niin joukkuekin valmistautuu aina hyvin. Niin ja just sit tulee porukkaakin tänne näin, niin kyllä sekin tuo semmoisen lisäboosti siihen, että varmaan tulee koko kauden just huipennuspeli. Kannattaa muistaa, että tuo lauantain kotiottelu Tapparaa vastaan alkaa poikkeuksellisesti kello 18.30. Silloin kauden alussa näissä kausikorteissa, jotka tulostettiin lippupohjaisena, niissä on väärä aloitusaika, eli oikea aika on kello 18.30. Ja ovet aukeaa poikkeuksellisesti jo kello 17.00, eli myös silloin voi ja kannattaa tulla siis ajoissa tänne paikan päälle. Yleensä on tulossa aivan valtavasti, mikä on totta kai aivan huikea juttu, mutta senkin takia täytyy muistuttaa, että kannattaa olla ajoissa, jotta välttää niitä suurimpia jonoja. Tervetuloa lauantaina tänne Gatorade Centeriin. Aivan huikea yksi niin kuin kauden kohokohdista aivan varmasti on tulossa ja kärkikamppailu, josta ei kannata jäädä paitsi. Tähän siis lauantaina täällä Gatorade Centerissä. Moi moi!